Morjesta. Jatkettaisiin taas tämän mönkijän parissa. Eli tännehän viimeksi tuli tämä Vinssi Vevorin. Ja mä tuosin tuohon tommosen stopparin TPUsta. Voin pistää linkin Kultskomedeen, jos joku haluaa. Sitten mä tohon laitoin pikana parilla nippustella kiinni lisävaloa, mikä mulla oli ennen autossa. Tossa on se vika, että se vuotaa täältä liimauksen saumasta veet sisään. Ja mä yritin sitä joskus purkaakin, niin meni vaan ihan harmaaksi vaan tuo pinta tosta, eikä mä sitä ihan vähän sai auki tuolta, mutta joo. Lopetin leikin kesken ja laitoin sitten vaan uuden tilalle. Joo, niin tähän käyttöön tuo on varmaan ihan hyvä kumminkin. Ja tännehän tuli tosiaan se akku. Ja niin tuo penkinpäisen mä tuohon laitoin. Niin ja mähän tilasin Suomesta ton ryypyn tähän. Elikkä tämä. Tämä ei meillä ole millä lähteä käyntiin. Nyt lähtee niinku palmun alta, kun on tämä. Pitäisikö meidän kokeilla? Ja tähän mä ne öljykin vaihoin viimeksi. Meinaa vähän palautua tuo, vaan en tiedä mikä siinä on. Joo, no melkein pysy käynnissä. Mut joo. Lähtee huomattavasti paremmin tämän kanssa käyntiin. Sai viimeksi sahata varmaan puoli minuuttia. Aletaan siis ainakin puoli minuuttia. Joo, niin tämähän tosiaan laitettiin vaan, puettiin tuolta vaan tuo vaijeri ja täältä näkyy tämä. Eli onkohan mulla tässä jossain. Joo, eli sillä oli tämmönen näin. Ja sitten tämä oli ruuvattu tuommoiseen adapteriin, mikä tuolla näkyykään. Eli tämä oli 8 milli, tämän piti eka ruuvata pois. Sitten tuon pitkällä hyysyllä tuon 12 tuolta pois sitten. Sellainen systeemi. Oli vähän pieni tuo tila tuolla vaan, mutta onnistui. Joo. Sitten päästäänkin tämän videoaiheeseen. Eli mä tilasin tänne nyt jutskia. Eli nuo Vetaarin suojakumit. Mä tilasin tänne jokut yleismaalit. Mä tilasin nämä ylivedettävät. Mä en ole koskaan testannut näitä. Niin mä ajattelin, että no nyt voitaisiin testata. En mä tiedä käytänkö mä tätä siihen, mutta katsotaan. Oli halvat. Mä meinasin tänne pistää ne liimattavat. Mutta no, mä oon semmosia laittanut kuinka monta, niin kokeillaan niitä ylivedettäviä, että saako niitä tehtyä mitään. Sitten tuli nämä alapallonivelet. Eli täältä oli mennyt ainakin noin tuolta mäsäksi. Eli se ei ollutkaan raidetangon pää, vaan se oli tuolta. Tuo alapallonivel. Tai taitaa se raidetangon pääkin olla vähän väliä, mutta tämä oli huomattavasti väljempi. Sitten mä tilasin polttimot. Ja nämä pitäisi olla parhaat polttimot tähän Polarikseen. Saa nähdä, tekeekö näillä mitään. Ja tässä on sellainen ongelma, että tässä ei ole niinku pitkiä ollenkaan. Tässä on pelkästään nuo lyhyet. Tai kai ne on niinku pitkät kumminkin. Niin mä tänne tilasin jo semmosen, missä on niinku pitkät ja lyhyet niinku saa tästä laittua vaan. Eli se on off, sitten on low, sitten on high. Eli niille mä saan pistettyä lisävaloista vaikka siihen high sitten. Joo, laitaan nämä polttimot tonne nyt ekana. Eli tämän piti irrottaa tuolta, että sai tonne tarpeeksi väliä, että saa ton polttimot tonne tungettua. Eli tämä ei muuten mahu. Tää on tehty aika surkeasti huolettavaksi tää värkki. Sen takia tää olikin se palannut polttimo varmaan tällä puolella, kun ei ole kukaan jaksanut purkaa sitä.
Joo, tökätään tämä vaan tänne. Ja näiden piti olla siis parhaat polttimot. Pitää katsoa miten päin tää. Mulla oli tää just väärinpäin. Noin päin. Näiden pitäisi olla parhaat polttimot tähän. En tiedä onko oikeesti, mutta pitäisi olla. Ja noin. Se olisi niinku siellä. Näyttääkö järkevältä? Kai se näyttää. Että mitenkäs tämä tänne tulee? Kai se painetaan tuolta vaan. Joo. Jotain voi sitten vähän tuosta säätää. Siinä on pikkasen säätövaraa. Niin. Tässä voin katsoa heti, että toimiiko tuo. Joo. Siis tämähän on oikeasti kirkas. Siis mitä ihmettä? Siis tämä on oikeasti kirkas. Erittäin hyvä. Mitä ihmettä? Joo, ihmekä, että oli paras. Joo, mä pistän näistä kaikista linkit sitten. Joo, ihan ehdoton päivitys oli kyllä tämä. Ihan ehdoton. Tätä asennusohjetta. Otas mitä? Ei oo mitään ihmeempiä. MZGN. Joo. No on tämmöset justiin autoasennettavan näköiset. No mä oon kyllä nyt yllättynyt ja siis nämä oli ihan älyttömästi kirkkaammat kuin mitä mä ajattelin, kun nämä on yleensä vähän huonoja nuo. Tämmöset yleensä. Saakohan tänne tarpeeksi nyt väliä, että saa sitä? Sai. Niin pitää katsoa taas tältä oikein päin. Tää tulla just näin päin. Sitten pitää pyöräyttää. Noin. Tota pystyy tässä vähän sitten säätämäänkin vielä. Jonkun verran säätövaraa. Sitten vaan tuolta. Joo. Joo, tämä oli kyllä ihan ehdoton päivitys tämä. Joo, pikkusen hyvä. Pikkusen hyvä. Joo. Kyllä jos mä yllätyn valoista, niin se on kyllä aika positiivista. Yes. Sitten vaan seuraava homman kimppuun. Joo. Aloitetaan noista alapallonivelistä. Eli tämä täällä on ihan sökö. Aivan sökö on tällä puolella. Toinen puoli musta oli aika hyvä vielä. Siis tällä puolella on alapallo näyttäisi aika hyvältä, mutta tää toisen puolen. Tämä on näin paha. Okei, noita lähtee tosta irrottamaan. Eli renkaat pois ekana.
No pitää meidän tuo vetarikin irrottaa, niin laitetaan tuo tosta nyt auki myös. Eli eka pitäisi saada tuo sokka tuolta pois. Pois tieltä. Lähtihän se. Tää oli vissiin pyörähtänyt täällä vähän. Sen takia tää oli niin kauhean tiukalla tuo. Joo. 2.7 näköjään on vähän löysä, mutta ei mulla 2.6 oo. Niin. No, kyllä silläkin lähti. Se on tuonne iso prikkakin tossa. Pitää muistaa. Tuollakin oli tämmönen sokka, minkä mä otin pois. Joo, ja niin nämä oli 14. Ja tuolla on sitten 13 ilmeisesti. Joo. Nyt on pultti pois. Joustaakohan tämä tarpeeksi? Lähtikö se yhtä? Kai se päästä lähti. Tää ottaa vähän vääntää sitä jollakin. No joo, mä otin tuon iskarinkin tosta pois, niin sai vähän lisää pelivaraa. No oli 15. Joo. Nyt saa helposti kaikki pois täältä. Ei tää paljon väliämpää enää voisi olla. Oli se vähän väliä. Alkuperäinen varmastikin. Joo. Sitten täällä olisi tää lukitusrengas. No sehän on ihan ruosteessa siellä kiinni. Pitää vähän hakata jollain. Joo, se irtos. Mutta irtoako tämä? Oli muuten pikkasen kireä. Sehän tuli melkein läpi. Joo, vähän sai moukaroja. Toivottavasti tuo uusi nyt on edes samanlainen. Ainakin pitäisi olla. Eiköhän se oo. Joo. Ei tämäkään tänne kyllä ihan helposti mene näköjään. Joo, nyt olisi tuo hiottu. Tollasella vaan, niin sai aika hyväkseen. Kyllähän sinne vaan meni, kun aikansa moukaroi. Yes. Sitten vaan tuo sinne. Joo, ja sitten päästiin tää vetarin suojakumin kimppuun. Ei tässä on pelkästään tää ulompi sökönä. Sisempi on hyvä, niin en mä sitä ala vaihtaa.
Tästä ilmeisesti sais tämän ulomman tän kupin irti, mutta en mä varmaan sitä jaksa alkaa irrottamaan. Jos mä otan nuo ylivedettävät tästä, tai ainakin yritän laittaa. Katoin netistä vinkkejä, että miten nämä kiristimet olisi pitänyt saada pois, mutta en mä ainakaan saanut. Elikkä on pitänyt puristaa niin kuin tuosta kohtaa piheillä. Mutta en mä ainakaan saanut tosta mitenkään niin otetta millään mun pihillä, kun oli niin pyöristyneitä. Että tosta pitäisi puristaa vaan kasaan tota kohtaa. Niin mitäs ne hampaat aukota sitten. Elikkä nuo. Joo, mä otin vaan ihan vasaralla ja ruumiinmeistelillä hakkasin nuo irti. Joo. Ja tämä on sitä ärsyttävin homma. On tää tuon vaseliinia. Tuo on kyllä niin ärsyttävää tavaraa, että... No joo, mä voitelin tämän tästä. Ihan vaan perus vaseliinilla. Mä en tosiaankaan ole käyttämässä tätä tötteröä, kun tää on ihan jumalattoman kokoinen. Tuolta on varmaan autoihin. Joo, eli tässä on tää venytettävä tää Vetarin suojakumi. Tän piti kääntää ympäri. Ilmeisesti noin. Ja sitten vaan painaa tästä näin yli. Kyllä, se muuten meni. Mitäs ihmettä? Joo. Noin vaan. Sehän oli yksinkertainen homma. Sitten vaan käännetään tämä. Että kun tää koko homma niin ihan tässä vaseliinissa. No ja sitten mä katkaisen tuosta oikeasta kohtaa vaan poikki. Elikkä tuohan on nyt aivan liian iso tämä. Onkohan tämä aivan liian tylsä? No kokeillaan. Yllättävän kivuttomasti meni ja täällä on niinku 5 lämmintä. Että niinku siinä mielessä mä oon vähän niinku yllättynytkin tästä. Joo. Ja tää pitäis mennä tähän sitten just eikä melkein. Tää onkin mä justi oikeilla mitoilla tää ostin. Tää on vaan nyt niin vaseliinissa, että joo, kyllähän siihen meni. Noin. Ja tuo menee tonne kohtaan. Joo, hyvältä näyttää. Yes. Sitten mä puhistan tuolta kaikki nuo moskat mitä lähtee ja laitan uutta vaseliinia tonne ja se on sitten kasausta vaille valmis. Mulla nyt ei oikeeta rasvaa tonne joo, mutta mä nyt jotain laitoin mitä löytyy. Tai jotain punertavaa.
tuonne vaan kunnolla tavaraa. Niin. Ei sillä hiekkaa ollut oikeastaan yhtään. Vaikka tää on ties kuinka kauan hajalla tuo suojakumi. Tätä ei tänne liikaa voi laittaa. Että laittaa sen verran, että on vähintään tarpeeksi. Joo, nyt se näyttäisi ihan hyvältä. Sitten vetään tuo vaan tuohon päälle. Ja yritetään olla, ettei ihan hirveästi sotkettaisi joka paikkaan. Noin. Sitten mä lyön tohon vaan. Mä ajattelin laittaa ihan nippusiteet vaan tohon noin. Tuossa mukaan tuli niitä kiristimiä, mutta näihin tarvitsisi se erikoistyökalu, mitä mulla ei ole. Tai no kyllä mä saisin nää laitettua, mutta en mä nyt jaksa alkaa laittaa. Mä lyön toinen vaan ihan nippusiteet. Eli kannattaa katsoa vaan, että on oikein levyiset nippusiteet. Mitä laittaa, niin se uppoo noihin uriin oikealla tavalla. Joo. Sitten tuon pitää saada tonne oikeeseen uraan kanssa. Se olisi niinku vasta tossa. Noin. Ja se olisi siinä. Joo. Joo, sitten tämä vaan kasaan. Eka tämä vetari tänne. Nyt on vetari paikallaan. Sitten tässä on kaikki muut paikalla. Alapallon nimellä. No, se on siellä. Yes.
Noin. Tää on vähän nyt tekis autolle samaa hommaa, mutta huomattavasti helpompaa. Mitä Katti tekee? Tuppas tänne. Tonne tuo mutteri. Tuohan se mutteri. Noin. Sitten nuo. Viistoista. Kannattaa muistaa tää prikka tonne. Noin. Tuo. No, se olisi siinä. Ei ole muuten väliä enää yhtään.
niin, nyt nähdään se ero ja tämähän oli se pahempi puoli. Ihan pieni tuommoinen laakerin välys täällä on, mikä kuuluu ollakin. Ihan tommonen pikkunen. Ja toinen puoli, että ei niin paha ollut alun perinkään, mutta joo. Ja täälläkin on se alapallo vaan väliin. Joo, tällä puolella pitää tehdä sama homma justiin, mikä tuolle puolelle tehtiin. Joo. Ja tuo uusi kumi on muuten huomattavasti paremman näköinen tähän hommaan. Vertaanpas. Se on ton näköinen. Ja tässä on tää vanha. Tuo vanha on tuolla niinku ihan mutkalle. Vertaan tähän uuteen. Tässä on niitä puomuja paljon enemmän. Vai mitä nyt onkaan. Paljon paremman näköinen tämä. Mut kestääkö tuo, niin se on taas eri asia.
No niin, se olisi siinä. Hyvältä näyttää. Ihan minimainen tommonen välys näissä on, mutta kuuluu ollakin. Mutta nyt me päästään testaamaan muita väljyyksiä. Eli tässä oli tai raidetangos. Tai nyt päissä on jotain välyyttä, tai jossakin on välystä. Se kuuluu toiselta puolelta. Just niin kuin mä ajattelinkin, että toisella puolella jossain on välystä. Tämä puoli aivan timmi. Täällä puolella on välystä. Joo. Mut mistä se kuuluu? Mistä kuulut? Kuuluuko se täältä, mitä mä silloin epäilin? Taitaa kuulua. Kyllähän täältä kuuluu. Joo, sieltä löytyy sitten väljyyttä. Mitäs tuo toinen puoli? Se vaikuttaa hyvältä. Joo, eli se oli tuokin väliä täältä sitten. Joo, mutta sehän oli tiedossa. Joo. Mut se olisi nyt aika lailla hyvässä mallissa tämä niin kuin projekti tältä osalta. Yes. Joo, käydään testaamaan niitä valoja vielä ja pitäisikö meidän katsoa, että pitää jotain säätää Niin joo. Kun mä haluan kaikki irrottaa, niin nythän siellä voi olla suuntaukset ja pyöräkulmat miten sattuu. No ei ne nyt ihan miten sattuu. Ja kun tuo keula nyt on liian korkealla, ettei se noin korkea normaalisti ole. Joo, mutta käydään ne valot ainakin testaamassa vielä. Joo, on kyllä kirkkaat valot nämä. Käydään testaamassa. Paremmat valot kuin mitä oli alun perin. Mutta tässähän palo vaan toinen niistä polttimoista alun perin. Niin en tiedä, jos se auttaisi toinen miten paljon. Ja mitenkään vanhat nuo polttimot edes oli siinä, mitkä oli, niin niistäkin voi teho vähän lähteä tai jotakin. Ja nämä on kyllä ihan loistavat. Kuvio ei ole ihan semmoinen optimaalinen, mutta on kyllä ihan tarpeeksi hyvä. Joo, voin kyllä suositella. Mä pistän kaikista noista osista linkin tonne videoalle descriptioniin, jos haluatte tilata. Miten mä oon huomannut, niin
nuo pitää nuo kahvat vaihtaa paksumpiin. Nuo on ihan liian ohtoiset nuo Polariksen kahvat siellä. Niin mä ajattelin, jos laittaa suoraan lämmitettävät kahvat tähän sitten. Ne ei hirveesti maksa. Joo, ja se raidetangon pää tonne pitää vaihtaa jossain vaiheessa ehtii. Mut joo, aika hyvällä mallilla alkaa olla.